Itse. Olen pelaamaan, olen löynyt molemmat tasapuolisesti vetona. Nää ei ole mitään maailmanmestareita, mutta toivottavasti ne on hyvin. Tekee hyvän matsin, se on tärkein. Ei tarvitse kaveri olla niin hyväkään, kun vaan tekee hyvän matsin. Se on se tärkein. Toni Halme, sinähän tunnetusti aina lyöt vetoa omasta ottelustasi. Paljon on nyt paalua panossa? No, koko se Skodan hinta mä panin vetoa, että koko tili meni tähän vedonlyöntiin. Että mä hakkaan sen kunnisen ekassa erässä niin pahasti, että sit tarvitsee poliisit, armeija, VPK pysäyttää, mutta muuten mä itse irti en lähde. Itseluottamus on tänään huipussa. Totta helvetissä, mä oon ammattitappelija. Onnea vaan ilalle. En mä tarvitse onnea vaan vastustajan. Hyvät katsojat, tervetuloa Helsingin jäähalliin katsomaan 20. ammattilaisnyrkkeilyiltaa Kingstallin toimesta. Suomalainen ammattinyrkkeily on nousu suhdanteessa ja tänään odotettavissa 5 erittäin hyvätasoista ja korkeatasoista ottelua. Vieressäni kommentaattorinaan Pertti Purtsi Purhonen, mies joka voitti jo Tokiossa 64 pronssia ja hänellä on vielä plakkarissaan 8 SM-kultaa ja 4 Pohjoismaiden mestaruutta. Purtsi, millaista iltaa sinä odotat? No, erittäin mielenkiintoista lähinnä siksi, että tässä on osa nyrkkeilijöitä ja osa sitten sellaisia, jotka tekevät tästä muuten hauskan ja mielenkiintoisen. Täällä on kaksi ottelua, jotka ovat pitkässä vedossa, joka on musta suomalaisessa nyrkkeilyhistoriassa ainutlaatuista. Kyllä mä uskon, että tää on hauska ilta. Täällä tapahtuu kansainvälistä meininkiä, niin kuin äänestä kuulee. Meininki on kova ja kohta näemme, miten otteluissa käy. Osuinen Pajari Jouni Pajari vastaan Juha Temonen Porista. Ja ensimmäinen erä meni kyllä selvästi sinihousuiselle Temoselle. Ja katsotaan sitten millaisia ohjeita Pajari on saanut. Riihimäen poika ja tämä porilainen Temonen on siis toimi upseeri. Joo, nyt tämä Pajari niin selvästi niin kuin pitää käsiä ylempänä ja huomaat se kyllä se joo. Ottaa, se blokkaa niin kuin ne iskut tuohon käsinsä ja se kattelee, että se pääsi niin kuin itse lyömään. Ja tämä on ihan, koska selkeästi Temonen on niin kuin hallitsevampi, hän lyö enemmän ja todennäköisesti lyö vähän kovempaakin tässä just noin. Ekana. Mutta Temosella on kädet ylhäällä hyvin ja se suojaa ja tämä oli varmaan se viesti, mikä valmentaja antoi, että pidä kädet ylhäällä ja ole tarkkana, että sieltä tulee noin. Ja Pajarikin on erittäin kokenut nyrkkeilijä jo vuodesta 1978 ollut mukana leikissä välillä, pitänyt taukoa, ollut muun muassa yleisurheilun parissakin ja harrastanut nuorempana näitä pikajuoksujakin. Ja vielä voisi sanoa, että ai, nyt on kyllä niin nätisti menevät nuo iskut perelle. Ja siinä se Pajari yrittää vasta iskuja, mutta kyllä edelleen täytyy sanoa, että Temonen hallitsee tätä ottelua. Hän on löytänyt jona lääkkeen. Niin ja siinä on ihan selkeä se puhtaita iskuja ja kehätuomaraja, niin kuin näkyy, niin Esa Lehtosaari saa kävellä aivan rauhallisesti. Kyllä. Hän on työtön. Että nyrkkelevät ammattimaisesti vaatimattomasta kokemuksesta huolimatta, että siinä on niin kuin vähän semmoista oikeaa potkua. Ja nyt kun tämä erä on edennyt tässä, niin meinasin juuri sanoa, että Pajarikin on saanut otteesta, mutta kyllä hän nyt otti koppeja aika pahasti. Ja nyt tulee kyllä sellainen, että nyt tulee se niin sanottu knokkaus. Lasketaan pystyys. Pystyssä tuomari Esa Lehtosaari. Pajari on vähän kehätuomari keskeyttää ottelun, joka oli minusta ehkä hivenen liian aikaista. Nyt on kysymys ammattilaisottelusta eikä amatöörimäisestä nyrkkeilystä ja tuossa olisi vallan hyvin voinut laskea, mutta jos tuomari näki, että Pajari on selkeästi niin kuin, siinä kunnossa, että hän ei voi jatkaa ottelua, niin se oli aivan oikea ratkaisu osoittaa kehän kulmausta. Kyllä siinä ja illan ensimmäinen ottelu siis välisarjassa. Juha Temonen vastaan Jouni Pajari ja sehän tapahtui ja päättyi Temosen hyväksi toisessa kehän tuomarin keskeytyksellä ja nyt me näemme näitä koppeja vähän tässä hidastuksella. Joo. Siellähän on arvostelutuomareina Arto Kivelä ja Kari Meronen ja Olli Mäki, jolla on 50 ammattilaisottelua itsellä Euroopan mestaruus.
Jussi Niemonen ja Juhani Salminen ja sitten Reijo Sorjonen ovat siellä arvostelutuomareina sitten tämän illan aikana vaihtelevat paikkaa. Kyllä, mutta kyllä aika pahasti. Aika pahalta iskut menivät sisälle kyllä. Joo, kyllä. Ja tässä tulevat sitten. Joo. Voittaja Porista, Juha Temonen. 2.09 ajassa kehätuomarin keskeytyksellä toisessa erässä. Näin on illan ensimmäinen ottelu saatu päätökseen. Okei, Marko Valtanen on kehässä odottelemassa ensimmäisessä ottelussaan, debyytissään vastustajaansa, joka on tuolta juuri tulossa. Hän on englantilainen David Jules, joka Kiiströmin toisessa ammattilaisottelussa joutui keskeytyksen uhriksi. Eli Kiiström toisessa ammattilaisottelussaan voitti tämän miehen, David Julesin. No, tässä on ennakko-odotuksena tietysti sitten, niin kuin debyytissä pitää ollakin, että siinä tapahtuu sitten ottelussa mahdollisesti tyrmäys mahdollisimman nopeasti. Niin, sitä ei tiedä, nimittäin Marko Valtasen iskut ovat kuin muulin potkut, niin kuin hänestä puhutaan. Niin, ja näyttää kroppaa sen näköinen kuin Mike Tyson, lyhyt läntä, lihaksikas, leveät hartiat, hyvin hoidettu vartalo ja varmastikin sieltä tulee kovia paukkuja ja pusuja, kun ottelu lähtee käyntiin. Ja hyvät nyrkkeilyn ystävät, tämä on siis raskaan sarjan ottelu. Marko Valtanenhan tunnetaan muun muassa Halmeen sparrarina. Ja hän on sanonut, että jos hän tämän ottelun voittaa ja kun hän voittaa, niin hän toivoo saavansa Kiiströmin Mikan seuraavaksi vastaansa. Ahaa, ja sitten Simo Kärkkäinen, entinen amatöörinyrkkeilijä, on siellä kehän kulmassa valmentamassa ja huoltamassa Marko Valtasta. Ja hän Kingstallissa niin on ollut viime aikoina kovastikin esillä näiden nyrkkeilijöiden kanssa. Ja eikö niin ole, Ari, että Halmekin on... Kyllä, hän teki valmentajasopimuksen Halmeen kanssa nimenomaan tähän otteluun. Ja Simo Kärkkäinen kertoo, että Halme on kovassa iskussa, mutta seurataan tätä ottelua. Marko Valtanen, 29-vuotias, tamperelainen, debytoi siis paidattomana. Hänellä on amatöörinä 2 SM-kultaa ja 1 hopea, ja nyt vasuri upposi. Hän lyö todella kovaa. Onko tämäkin nopea? Nopea oppe. David Jules on ääristettynä nurkkauksena. Tämä ei tule kestämään kauaa, tämä ottelu. Se on aivan selkeästi, että hän on erittäin kovasti. Iskuja vaihtaa, ja vaikka Marko Valtanen on aika pieni mies, niin hän on erittäin ulottuva. Hänellä on pitkät kädet. Joo, nyt tämä... Tumma kaveri on sen verran tokkurassa jo, että tuossa on helppo pudottaa sitten lopullisesti ulos se, että todennäköisesti se tulee tyrmäys aivan hetken kuluttua ja kehätuomari Ekku Meronen. Ja siinä se tulee. Siinä se oli. Kehätuomari Ekku Meronen, entinen ammattinyrkkeilijä, laskee siinä lukua ja todennäköisesti ottelu jatkuu, mutta ottelu on tältä osin jo. Ahaa, tuomari keskeyttää ottelun, ja näin saatiin Marko Valtasesta, ensimmäisessä ammattilaisottelussa ottelevasta kaverista, tähän. Erittäin hieno, ensimmäinen ottelu ja ensimmäinen voitto, ja niin kuin tiedät, Purtsi, se on erittäin tärkeä asia voittaa ensimmäinen ammattilaisottelussa. Ja kun se tapahtuu näin hienosti tyrmäyksellä, niin siitä lähdetään hyvin liikkeelle. Ja nyt voidaan katsoa hidastettuna näitä. Siinä tulee kohta tämmönen sivuttaisi jabi tuohon. Joo, se lyö vasemmalla hyvin ja etsii tavallaan niinku paikkaa. Ja nyt vartalon tommosella vahvalla oikealla koukoa se yrittää lyödä päähän koko aika. Ja onnistuu lopulta sitten vetämään vasemmalla koukoa leuan kärkeen ja se oli liikaa vastustajalle. Ja niin vastustaja romahtaa sitten tuonne köysien väliin. Marko Valtanenhan kyllästyy amatöörinyrkkeilyyn ja kyllästyy nimenomaan näihin pistekoneisiin, ja niistä hän on paljon kuultu. Hänen tyylinsä ei suosi pistekoneita kyllä, vaan tämä suosii tämmöistä valtavalla vahvuudella, voimalla, tehokkuudella tapahtuvaa nyrkkeilyä, jota arvostetaan nimenomaan ammattilaisuutena, ei amatöörin. Ja nyt Ekku Meronen sitten ottaa kohta tassun Marko Valtaselta ja nostaa sen ylös. Miehen ensimmäinen ottelu ja voitti heti tyrmäyksellä. Marko Valtanen, onneksi olkoon ensimmäinen ammattilaisottelu ja tyrmäys ensimmäisessä erässä. Mitkä ovat tunnelmat? No totta kai ne on mahtavat sillä, että on helpottunut, että hiukan jännitti, täytyy sanoa, että ihan todella hienot fiiliksi tuo.
Ajatteletko jo nyt tässä vaiheessa, mikä Kihlströmiä? Totta kai. Mä kuulin, että Kihlströmi voitti tämän saman kaverin niin toisessa eräs keskeytyksellä. Ja mä nyt voitin ensimmäisessä, että se nähdään sitten. Onnea vaan jatkoon. Kiitos. Ja tässä Pia Mason esittelyssä. Joo. Se on pelkkää lihasta tuo Pia Mason, mutta toisaalta Harri Hakulinen joo, niin hän on kova kaveri. Mä yritän löytää koko aika niinku semmoista niinku vähän pientä tarkempaa zoomausta, että miten Harri Hakulinen niinku asennoituu tuossa tuohon otteluun, mutta hyvin päättäväisesti ja määrätietoisesti niin hän tähän otteluun lähtee niinku huomaamme siinä tunnustellaan ja heitellään vähän vasenta suoraan ja Hakuliselta lähti nyt vasemman käden kova koukku, se onkin vasuri tuo Hakulinen tuo meidän Hakuli. Kyllä, Hakulinen. Hän on vasuri ja lyö hyvin ja Simo Kärkkäinen kävi jo tarkkailemassa lämmittelyä Pia Masonilta ja tiesi hänen tyylinsä, että ja hän on antanut varmasti oikeat lääkkeet Harrille ja Harri on perään antamaton. Hän ei ajattele mitään muuta ja kuin voittoa. Hän taistelee viimeiseen asti. Aivan oikea asenne. Kyllä. Ei ammattinyrkkeleeksi kannata lähteäkään, jos ei ole niin kuin motiivina se, että kuljetaan voitosta voittoa. Näin. Ja erittäin tarkasti on siinä, että kun hän koputteli vasemmallaan myös tuota poskea, siis Hakulisen poskea, nyt tuli vielä ohimoon. Kyllä tuo pisteitä ottaa kovasti tämä Mason. Joo, sinne tuli nyt vähän pikkusta avokäsinettä, pikkusen. Mutta koppia tulee, aika helposti hän pääsee lyömään tuota koppeja tuohon. Mutta huomaatko, että tuo Neekeri väistää nämä aika hyvin, se blokkaa, se ei anna tulla perille asti. Ei anna, ja sitä mä sanoin, että hän saa pitkillä ulottuvuilla. No nyt tuli. Puhdas osuma. Se oli hieno pusu. Katja Vartalo. Mutta nyt jo näkee siis asenteesta, että tässä on niin kuin tulossa Suomelle nyrkkeilijä, joka tekee päättäväistä työtä ja määrätietoisesti hakee voittoa tästä ottelusta. Tässä ei ole niin kuin mitään turhaa peliä, vaan että siinä tämä ajattelee tämä Hakulinen ja heittelee sitä vasenta kättänsä ja katsoo etsiessään tietä oikealle suoralle, joka näyttää olevan aika nopea ja hyvä ja tehokas. Kyllä. Nyt tuo oli vähän semmoinen pistomainen hyppäys, mutta että muutaman kerran oikein terävä oikea suora. Kyllä, ja täytyy sanoa, että Hakulinen tietää koko ajan, mitä hän tekee. Erittäin kurinalaisesti ottaa. Ja tässä nyt selvästi näkee sen, että molemmat etsii vain tilannetta, että toinen tekee niin kuin virheen. Ja paljon lyödään, mutta hyvin vähän tulee osumia. No siinä tuli nyt vatsaa ja tallea ja yläkoukku heti päähän. Kyllä. Siinä tuli vähän niin kuin. Mutta tuntuu, että Masonin ase on tuntuu olevan tämä pitkä vasuri, vaan hän pitää sitä tuolla. Joo, ja menee alta pois. Selvästi menee alta pois ja etsii paikkaa itsellensä. Mutta Harrilla ei ole mitään kiirettä. Eriä on, niin kuin ammattinyrkkelyssä, ei tarvitse hosua yhden kahden erän aikana kaikkia voimaansa ja tehoansa ulos, vaan kun on pitkä ottelu. Kuusi erää, niin siinä on aikaa. Siinä on vallan hyvin aikaa katsoa, pohtia, miettiä, laatia omaa taktiikkaa ja nähdä, katsella, että miten se vastustaja reagoi ja toimii. Kyllä. Tämä oli semmoinen oikeastaan niin kuin iskulta aika köyhä erä. Iskulta, jotka osuivat selkeästi maaliin. Mutta tässä nähdään yritystä oli. Mason väistelee. Selvästi Mason ei anna tulla. Kato. Ei anna tulla niiden iskujen kohteeseen, vaan hän väistää ja on takakenossa. Niin, vaikea sanoa tästä. Tai kyllä sinä olet kokeneena tiedät, kummalle tämä erä meni. No, kyllä mä niin kuin antaisin sen verran kotiinpäin täytyy ajatella, että se on naftisti niin kuin Hakulisen erä. Näin on. Mutta viimeinen erä on ratkaiseva. Yksi erä, niin, ratkaiseva. Että ei voi sanoa muuta kuin, että hyvät nyrkkeilyn ystävät, viimeinen ja ratkaiseva erä tietysti Hakulisen kannalta tässä 78 kilon sarjassa, jossa vastaa saa on Mason.
mies, joka on otellut aikaisemmin 10 ottelua, kun Hakulisella vain 2 ottelua. Ja tuntuu siltä, että nuo 4 ensimmäistä, tai 5 ensimmäistä erästä 4 on mennyt Masonille, ja tuo avauserä sitten Hakuliselle. Hakulisen ainoa mahdollisuus on yrittää sitä ratkaisua, eli saada nukkumatti Masonille. Ja Masonin nyt lähtee. Mahdollisuus on siinä, että hän pysyy pystyssä ja tanssii alta pois ja lyö hyvin. Noin, aiku hieno. Kyllä, sehän sai oikein hyvän sarjan siinä. Kyllä, se oli sellaista sarjatulta. Se oli sarjatulta. Ja nyt nähdään sitten tämä Hakulisen mahtava luonne. Noin, hän hyvin sieltä tulee. Hän kaikki yhden kortin varaa, ja jos tuo moukari sitten osuu, niin se nähdään. Mutta ainakin näillä esityksillä ne, jotka ovat pistevoittoa voittajavedossa Masonille veikanneet, niin ovat saavassa rahoja. Tämä otteluhan on siis voittajavedon kohde. Voittajavedon kohde, joo. Kyllä se siltä näyttää. Erittäin aktiivisesti tuo avustaja huutelee jatkuvasti. Joo, se on kyllä antaa hyvin enemmän. Joo. Kyllä, mutta muutama osuma on nyt tullut myös Hakuliselta. Joo, oikein hyvä. Hän tarvitsisi voimaa siinä. Voimaa, joo. Enää ei ole voimaa eikä potkua enää, kun on 6 erää menossa, niin se jo niin kuin alkaa rassaamaan. No niin. Ei siinä, ei. Tuossa ahdistelussa on nyt sitä minkälaista potkua. Ei. Että nyt se pää laskee jo. Kontrolli pettää myöskin Masonilta, että kyllähän Masonkin alkaa olla vähän väsynyt. Vähän väsynyt. Mutta kyllähän pysyy pystyssä, jos Harri ei saa niin sanottua jytyä. Joo. Ja tää on kaikki tämä tämmönen seisominen ja sitominen, niin tää on kaikki niin kotiin päin Masonille. Että noin, jäppiä vaan siitä vasenta suoraan ja alta pois, niin siinä on se englantilaisen mahdollisuus. Ja jos hän pysyy pystyssä, niin hän voittaa. Ja rahat menee kotiin. Kyllä. Englantiin, Britanniaan. Kyllä. Kyllä nämä pommit ovat nyt aika kaukana. Joo. No, no niin. Sieltä tulee tommosia. Siinä nytkähti kyllä niska jo. Ja nyt alkaa jo Masonkin vähän tappelemaan. Joo, kyllä. Joka on virhe. Ei hänen tarvitsisi tehdä tässä ei muuta kuin alta pois vaan ja suojata itsensä. Kyllä miehet ovat puhki. Kyllä ovat molemmat. Tässä se nähdään, että 6 erää Helsingin jäähallin nuoretussa neliössä, jossa 8000 ihmistä on mukana elämässä, niin kyllä se vetää myöskin voimia ja tuota, oikein hyvä ottelu, mutta voittaja on Mason. Kyllä, Mason, ja saa nyt nähdä, että tässä kyllä meidän mielestä 5 erää on mennyt Masonille ja 1 sitten Harrille, mutta niin kuin sanottu, me olemme Helsingissä toistaiseksi Suomessa. Joo, eli tuota, katsotaan nyt, miten nämä kaverit vetävät kotiin päin, niin jos sitten ovat. Ketä siellä oli muuten kehätuomarina? En tässä tuota tiedä, että kuinka tässä ottelussa on, mutta että siellä on paljon tuota, siellä on Olli Mäki ja Kari Meronen ja muut. Kari Meronen ei, vai onko? On Kari Meronen, on ainakin tuomarina siellä. Kyllä, joo. Siellä me nähdään. Mutta melkein sanoisin näin, että tuota, näissä olosuhteissa niin tuota, totuus on se, että Harri Hakulinen ei voittanut tätä ottelua, vaan hän hävisi suhteellisen selvästi. Kyllä se on näin nähtävä. Me veikkaamme siis pistevoittoa Masonille. Kohta me näemme sen. Tässä näitä 6 erän niin sanottuja highlightseja. Molemmat miehet ovat aika puhkia. Kyllä siinä on ottavana osapuolena edelleen. Sekä että tulee paljon iskuja, mutta 5 ensimmäistä erää, niin hän jaksoi hyvin The Major. Kyllä nämä ovat kuin kumparen laskijoita, tuulettavat jo tässä vaiheessa. Joo, molemmat. Miehillä on hauskaa. Miehillä on hauskaa. Siinä on jo jotain semmoista. Suuri jännitys on purkautunut ja ollaan odottamassa. Toihan on hieno hetki nyrkkelykeessä, kun tuomari pitää käsistä kiinni ja itse tietää suurin piirtein, voittiko vai ei. Että se on niin kuin niippa naappa, niin se on hyvin mielenkiintoista jännittävää. Ja niin kuin kansainvälisessä keessä on, että illan juontaja sitten kuuluttaa. Tämä ottelu on, sillä ottelu on ratkaisematon.
Ratkaisematon. Kyllä nyt vedettiin kotiin päin, täytyy sanoa. Niin kuin huomaatte, hyvät PTV-katsojat, kansa viheltää, kansa on ammattituntijoita näköjään. Asiantuntijoita täällä on. Ja Jyrki riisui paitansa marraskuun 7.5. päivä vuonna 1990, voitti debyyttiottelunsa. Ja nyt Anthony Campbell, pikkusievä näpertelijä, saa siis tämän susimännen Wolfmannin Jyrki Vierelän vastaansa. Ja ole hyvä, Purtsi, mitäs ensi iskut kertoo? Ja tässä vielä tässä vaiheessa ei ole tapahtunut oikein mitään muuta kuin tämmöistä pikkutunnustelua, mutta Jyrki on ajanut päänsä klaniksi, joka on tiettyä uutta stailia pojalla, jolla on selkeästi nyrkkeilyllistä lahjakkuutta ja myöskin riittävä määrä kovuutta. Uskon, että Jyrki, jos hän on hyvin harjoituksensa suorittanut ja keskittynyt tähän otteluun, niin ei pitäisi olla mitään suuria vaikeuksia ottaa tästä ottelusta voitto kotia, mutta no ei, katsotaan. Niin, ja katsotaan, tämä Campbell tuntuu todellakin sellaiselta pikkusievä näpertelijältä, mitä Kärkkäinen jo sanoi. Että ei mikään voimakas kaveri, ei varmasti anna mitään kovia paukkuja, mutta taitava tekninen nyrkkeilijä joka tapauksessa. Ja susimies Wulman on kova mies kaiken kaikkiaan. Hän on sparrannut Oulussa tuon Elovaaran kanssa pitkään, koska täältä ei ole löytynyt täältä etelästä. Olisi löytynyt parempia sparrausvastustajia, mutta kun Kärkkäinen sanoi, että Hän on Lapin poika. Ja matka etelään maksaa aina sen verran, että joo, kannattaa mieluummin ottaa niitä paukkuja lähempänä kuin Oulussa. Punahousuinen susimies Jyrki Vierelä, Jyrki vasensyörän vierellä, etsii todellakin tietä tuolle vasurilleen. Niin, hän on vasenkätinen ja se on hyvin mielenkiintoista, että muutamia erittäin hyviä vasenkätisiä nyrkkilöitä on päässyt ihan maailman huipulle asti. Ja itselleni omassa nyrkkeilyurassani oli kankena kaskossa semmoinen vasureita, joita muun muassa Dick McTaggart, kultamitalimies ja Melbournen olympialaisten parhaaksi valittu nyrkkeilijä, punatukkainen skotti, niin oli hyvin paha vasuri. Ja vasurin kanssa on vaikea otella, niin kuin tässäkin, niin selkeästi nähdä jo ottelun heti alkuvaiheessa, että Vierelä hallitsee nyt tätä ottelua ja pitää selkeästi niin kuin ohjaksissa vastustajansa. Hän ottaa niin kuin semmoinen kokonaisvaltaisen otteen ja se on nyrkkeilyssä hyvin merkittävää, että ei heti alistuta semmoiseen karkuun juoksemiseen niin kuin hätäisiin tökkimisiin, vaan heti otetaan niin kuin semmoinen henkinen yliote. Pyritään siihen, että minä hallitsen, minä vien tätä ottelua eteenpäin. Tässä Jyrki Vierinen vie tätä ensimmäistä erää ihan kivalla tavalla ja jos ei mitään ihmisestä tapahdu, niin näyttää siltä, että ensimmäinen erä menee Jyrki Vieriseen. Kyllä se on selvästi ollut Jyrkin heiniä ja niin kuin siinä on, niin Vierelän heiniä. Joo, ja joo. Niin kuin sinä totesit tuossa, niin teknisesti hän tietää koko ajan, mitä tekee. Tämä oli ihan hyvä alku. Näin se on. Ja Jyrki Vierelällähän todellakin on 12 ammattilaisottelua takanaan, 11 voittoa. Anthony Campbell, hän on myös aika kokenut kaveri. Hänellä on 18 ottelua kaiken kaikkiaan, 9 voittoa seeta. Joo. Nyt katsotaan, Purtsi, näitä hidastuksia. No niin. Siinä Jyrki Vierelä nyt sitten vasurillaan etsiskelee vähän tuntumaa ja etäisyyttä. Ja samalla myöskin todennäköisesti niin pyrkii tsekkaamaan, että minkä tyyppinen vastustaja on. Onko siinä terävyyttä vastustajan lyönneissä ja miten hän liikkuu ja miten hän väistää. Ja siinä ikään kuin ensimmäisen erän aikana laaditaan jonkinlaista semmoista niin kuin henkistä strategiaa, että miten minä toimin tästä eteenpäin. Siinä niin kuin tulee semmoinen kasvotuntuma ja haku. Ja nyt mä luulen, että tämä toinen erä alkaa jo sillä, että siinä aletaan sitten vetelemään vähän niin kuin miesmäisemmin. Ja niin se varmaan nyt kohta sitten meille näkyy. Näin on, toinen erä käynnistynyt. Vierelä on selkeästi päättäväinen ja hallitseva, huomaat sen. Kyllä. Ammattimiehen otteella ei turhaan ole hän noussut Euroopan listalle. No ei. Sillä onhan hänessä mahdollisuuksia ja taitoa ja näkyvyyttä ihan kivalla tavalla.
Kyllä. Sarja siis 62 kiloa. Punahousunen Jyrki vierellä vastaan Anthony Campbell. Jyrki susimies. Hän hallitsi kyllä ensimmäistä erää ja nyt hän tietää jo, mistä tuo koira puraisee parhaiten. Ja hän ottaa pikkuisen aggressiivisemmin kyllä tässä vaiheessa kuin ensin. Siinä on mielenkiintoista katsoa tässä, että koko ajan niin kuin vierellä on selkeästi niin kuin tähtäyksen se, että hän pääsisi lyömään niin kuin noita koukkuja tuonne päähän. Se yrittää niin kuin koko ajan niin kuin knepata tuonne alas aina silloin tällöin, että puolustus sen verran laskisi, mutta huomaa, että se Campbellilla on koko ajan kädet ylhäällä. Heti kun hän putoo niin kuin alas, niin kädet on ylhäällä varmistamassa sitä, että ei vierellä pääse koukulla vetelemään. Kyllä. Mutta ei siinä oikeastaan Campbellillakään ollut minkäänlaisia vastaiskun paikkoja. Sen ei verran tarkasti ottaa. Ja kannattaa huomioida se, että nyt ei ole mitään kiirettä. Kahdeksan erää, ei mitään kiirettä. Kyllä. Tämä on nyt ammattinyrkkeily. Amatöörinä pitää hosua yhden erän aikana niin valtavasti tehdä töitä, jotta pystyisi vakuuttamaan arvostelutuomarit paremmuudesta tai iskujen määrästä. Mutta tässä on niin kuin, tässä voi ajatella, tässä pohditaan ja mietitään ja otetaan ihan rauhallisesti. Kyllä, eikä kehätuomari Jekku Merosellakaan mitään töitä ole. Ei, hän ole puuttunut vielä tähän otteluun millään tavoin. Niin kuin kahden hyvän nyrkkeilyn ottelun ei oikeastaan puuttua tarvitsekaan. Kun laskea sitten jompikumpi ulos tai osoittaa nurkkausta tai siinä se on melkein. No nyt hän tuli väliin tuossa ja siellä oli Jyrki, älä sano ja syö, joku huus katsoo. Ahaa. Tähän Jyrki on sanonut ennen tätä ottelua. Sitä me ei tiedetä, mutta jos hän on tolle huutajalle sanonut jotakin, niin toivotaan, että Jyrki pitää lupauksensa. Ja toivotaan, että Jyrki vähän tyrkkii kuitenkin. Niin. No niin, siinä oli jo pientä tällaista. Kolme vasenta kivaa kneppausta tuonne ylös yläkertaan, mutta kyllä. Kuinka tärkeänä aikana, kun sinä nyrkkeilit, pidit sitä, että pitää hyvä isku lähteä tasapainosta? No, en mä tiedä, onko mä koskaan pitänyt sitä sen kummemmin tärkeänä, että se on niin kuin tavallaan istunut, koska ottelun asento, nyrkkeilijän tämä perusasento ratkaisee hyvin paljon. Juuri se tasapaino on sitä, että sulla on niin kuin oikea jalka-asento ja sun koko kroppasi tavallaan on lepotilassa. Joo. Niin kuin Jyrkillä tässä ihan hyvin on, että ei siinä ole mitään epävarmuutta, että tasapaino on hyvä ja se tekee kropalla, yläkropalla vähän liikettä ja pyrkii väistämään ja sitten lyömään välittömästi, kun tilaisuus siihen antaa lyödyn. No niin. Erittäin hyvin tämä Ritti kyllä blokkasi nuo Jyrkille. Ennen kädet paljon asiat. Tämä kehätyttö täällä on saanut raikuvat suosionosoitukset tämän illan aikana ja hänestä on tullut oikein. Niin hän tekee paljon muutakin kuin vaan kävelee tuossa. Niin. Oikein niin kuin tsemppaa yleisöä mukaan. Ja Jyrki vierellä on hyvin värikkäät kuvat tuossa rinnassa ja tatuoinnit. Ja siinä on vähän tuommoista niin kuin ison pojan otetta nyt. Ja nyt on kolmas erä menossa ja uskoisin, että tässä erässä nyt aletaan sitten jo pikkuhiljaa hakemaan selkeitä niin kuin eroa toisesta. Noi, tulee oikein hyviä koukkuja, sieltä tulee molemmin, joo oikein hyvin. No siinä englantilainen vähän nyt alkaa sitomaan ja Jyrki työtää sitä päätänsä turhaankin sinne. Kolmas erä käynnissä ja ihan nopea yhteenveto näistä kahdesta ensimmäistä. Ovatko ne menneet Jyrkille? On mennyt Jyrkille. Kyllä Jyrki on selvästi tässä niin kuin parempi ja hallitsevampi, että siinä on niin kuin selkeä ero jo niin kuin tasollisesti, vaikka ei siinä kovin paljon mitään ihmeellisyyksiä on vielä kolmen erän aikana tapahtunut, mutta selkeästi nyrkkeilijä näkee silmällä sen, että siinä on tasoero. Että semmoinen pieni näpertelä ja tussuttelija ja liikkuvaa kalustoa oleva englantilainen kaveri on, mutta no niin, siitä oli vasen ja oikea alakoukku hyvin nopeasti ja tehokkaasti, terävätuntuisesti.
Jyrkillä on vähän tämmöinen murhamiehen katse kasvoilla ja hän vaanii vaan koko ajan tilaisuutta, että pääsisi torppaamaan kuuluisan oikean koukkuunsa ja silloin kenties kehätuomari Ekku Meroselle tulee töitä, kun hän joutuu laskemaan vastustajan ulos. Kyllä, kuitenkin kannattaisi, jos meinaa lähteä tätä brittiä, joka yrittää liikkumaan, niin ottaa vähän vauhtia pois sieltä palleja iskuun. Mm-hmm, kyllä. Mutta se on aika hyvin lyönyt Jyrki alakertaan, että siellä niin kuin... Noin, nytkin. Hyvin mutta lyönyt, mutta ei riittävä. Se otti vastaan, se otti suojas käsillä hyvin tämä Englishman. Anthony Campbell. Joo. Anthony Campbell, joo. Pojalla on upea nimi. Kyllä. Ja komea poika muutenkin, ei siinä mitään, mutta nyrkkelyllisesti ollaan vielä tuota... Sanoisinko nyt nätisti, niin sillä aloittelijan tasolla, että ei vielä niin kuin oikein... Ehkä semmoista lahjakkuutta on juuri tuo pyöriminen ja tuommoinen niin kuin rento kehässä oleminen. Ja jonkun hakeminen, iskun hakeminen, mutta määrätietoinen ja päättäväinen on Jyrki Vierala, joka tulee kuin tankki ja tekee töitä. Ja... Jyrki Vierelähän kävi huono tuuri silloin viimeisessä ammattilaisillallassaan täällä. Niin, kaukas kulma. Kyllä, joo. Kansa huutaa Meroselle, että turhaa tulee tähän väliin, kato, kun hyvä ottelu, mutta... Täytyyhän kehätuomarikin jotakin tehdä. Tämä oli ihan hyvä erä ja tota, jälleen kerran voi sanoa tässä jo, että se menee Jyrki Vieronalle. Näin on, ottelu on puolessa välissä. Vieralle ei ole kyllä mitään hätää, hän johtaa selvästi 4 ensimmäisen erän jälkeen. Ja... Tämä tyttö ottaa jälleen aplon. No. Tyttö ottaa kaikissa suurimmat apolit jäähallissa. Siinä tuli siinä, joo, no siinä sai hyvän vasemman uppercutin. Se nousi oikein tyylikkäästi suoraan Jyrki Vierilän leuvon kärkeen, mutta... Täällä kun Purtsi on selostajana, niin joka paikassa on näitä tuttuja moikkailemassa häntä. Purtsi joutuu aina välillä ottaa luurit pois ja moikkailee ystäviä. Sinä varmasti näet täällä aika paljon ystäviä, mutta katsotaan tämä. 7. erä siis käynnistynyt. 6 aikaisempaa erää on mennyt Jyrki Susimies Vierelälle. Anthony Campbellin ainoa mahdollisuus on tulla päälle ja yrittää ratkaisua tyrmäyksen muodossa. Mutta Jyrki on säilyttänyt oman tyylinsä. Teknisesti erittäin kaunista katseltavaa. Hän pysyy kaukana. Nokittaa tuolla oikeallaan ja sitten kun on tuo vasurin paikka, niin se puree ja kovaa. Mutta nyt tässä vaiheessa huomataan, että Campbell ei ole mikään pikku siellä näpyttelijä. Että niin, kyllä Campbellkin lyö aika hyvin ja terävästi aika ajoittain. Että kyllä tässä ottelussa on niinku selkeästi tasoa. Se alku oli musta niinku niin aran ja tunnustelevan tuntuinen, että helposti teki semmoisen mielijohteen, että Campbell ei ole mikään niinku kehämies tuo isoimmasti. Mutta nyt näkee, että hänhän ottelee hyvin viisaasti ja lyökin aika näpäkästi siinä, että hyvä tekee, hän tekee oikein hyvän ottelun tästä. Tässä tulee oikein hyvä nyrkkeluottelu. Rainer Grönruus, joka oli tässä vieressä äsken moikkaamassa, niin oli Viipurin nyrkkilöiden valmentaja silloin, kun minä olin kehässä ja amatöörinä. Ja täällä on paljon... Eeli Säskit on paikalla esitelty ja täällä on Pekka Kokkosta ja Olli Mäkeä ja täällä on entisiä nyrkkeilijöitä vaikka kuinka paljon. Tämä on niin kuin, kyllä mä yhtyin tähän Tom Söberiin, hän sanoi, että mä oon 25 vuoteen ensimmäinen todellinen nyrkkeilytapahtuma. No niin, siinä on hyvin sanottu nyrkkeilytapahtuma, että tässä on niin kuin tapahtuman piirteitä joka puolella, mutta vielä tässä vaiheessa en pitäisi tätä ottelutasoa ja muuta lähimaikaan Eeli Säskin iltojen vertaisena, mutta tässä on niin kuin tapahtuman tuntua. Täällä on paljon ihmisiä, 8000 ihmistä jäähallissa. Täällä on säpinää, täällä on mielipiteitä, täällä huudetaan, kannustetaan, eletään mukana.
ottelijat tekevät hyvää ottelua. Parasta aikaa Jyrki vierellä siinä vaan varmistaa ihan selkeätä voittoa. Kun menee alta pois ja vasenta ja oikeita vuorotellen vetää vastaan sieltä, että Campbell tietää. No niin, siinä oli oikein nopea sarja vartaloon ja vielä tuli pusuutettu poskeen. Oikein nätti, oikein, oikein. Ja kyllä lähti muuten rennosti ja kovaa. Ei uskoisi, että se on 7 erän menossa. Juuri näin. Kertoo myöskin mestarismiehen kyvystä ja lahjoista ja kunnosta. Pohjoisen poika on pitänyt todella kovaa fysiikkaa. On. Hyvässä kunnossa Jyrki nyt. Siellä tulee viisalta huutoja yleisöstä, että muista suorat ja liikuu ja väistä alta pois. Tässähän ne on ne eväät, millä tämmöinen ottelu voidaan niin kuin varmistaa tässä vaiheessa, kun voitto on ihan selkeästi Jyrki Vierellä. Näin se on. 7 erää takana ja Vierellä tukevassa pisteen johdossa. Siellä jälleen sitten paikataan tuota silmäkulmaa. Eiköhän luulisi, että se nyt yhden erän vielä kestää. Näin sitä luulisi, mutta nyrkkeily ei ole mikään luulon asia, että siellä voi tapahtua sekunnin murto-osassa ihan mitä tahansa. Kyllä nämä silmäkulmat on mullekin hyvin tuttuja. Mulla itselläni ei ole auennut, mutta eilis äskenkin kerran Tokion aikana niin Helsingin Sanomissa iso ruppari, että onneksi Purtsi löi kulman auki ja toi pronssi. Ja hyvä, että toi vain pronssin, ettei olisi tuollut kulta, mitä ne olisi saanut Mannerheimin tietä leventää. Niin, se kertoo tavallaan mun tyylistäni ja persoonastani, mutta että monilta löi kulman auki ja se on tietysti oma spesiaalihommansa, että silloinhan se ottelu loppuu siihen, kun ei toinen on ottelukyvytön. Ei voi jatkaa. Ei. Ja nyt on hyvä tyrkkelyystävät jälleen ratkaisua ilmassa, nimittäin 8. ja viimeinen erä ottelussa Jyrki Vierellä vastaan Anthony Campbell. Sarja siis 62 kiloa ja tämä on ollut Jyrkinen näytöstä sikäli, että hän on selvässä pistejohdossa. Hän on voittanut kaikki 7 aikaisempaa erää. Ja nyt voidaan sanoa Purtsi se, että nyt on se 11 hetki Campbellillä tulla rohkeasti ja yrittää sitä. Ei ole muuta mahdollisuutta. Jos ei nyt Campbell tule vahvasti päälle ja pääse mahdollisesti lyömään oikein niin kuin hyviä töyttejä, pusuja, lyöntejä vierellään, niin ei ole mitään asiaa ajatustakaan siitä, että hän voisi kääntää eduksella tätä ottelua. Vierellä on täysin hallitsema. Kyllä. Ja nyt viimeisessä erässäkin niin Vierellällä on ihan selkeästi puhtia ja voimaa ja tehoa, että se on jakanut voimansa oikein. Ja nyt sieltä tuli Englishmanin Campbelliltä tuli muutama vasen ja oikea siinä. Kyllä, mutta kun sanotaan tätä just susimiehen tästä fysiikasta, niin ei tämä Campbellkään mikään huonokuntoinen kaveri ole. Kyllä. Erittäin hyvin pitänyt fysiikan yli. Ja tässä on vauhtia ollut ja kyllä tämä on ollut niin kuin ihan tämän illan otteluista katsottavista. Ehdottomasti. Tässä on hyviä tuokiokuvia todellisesta semmoista taidokkaasta ammattinyrkkeilystä, että siinä on ihan vedetty koukuilla ja liikkumisella, väistämisellä, niin tossakin niin kauhean kivasti heittää vasenta. No Jyrki Vierellä vaan ottaa nyt sitten aikaa pois tässä, kun ei ole mitään muuta kuin että saadaan ottelun loppuun, niin hän on voittajana. Kyllä, tämä on selvä sitten tässä. Tässä ei tarvitse miettiä, että olisi niin sanottua tuomaripeliä, mutta kaikki näkevät ottelun omalla tavallaan. Jyrki Vierellä on hallinnut tätä ottelua ja hän on aivan tässä kohta sitten kumartamassa voittoon. Se on ihan 14 ammattilaisottelussa. Selkeä pistevoitto, selkeä ja aika ajoittain ja osittain hyvinkin kaunista nyrkkeilyä. Se nyt tällä hetkellä tämä 8. erä, viimeinen erä ottelussa, tässä ottelussa, ei enää ole semmoista hienoa, kaunista, mutta siellä 3., 4., 5. erän tietämillä oli erittäin kaunista nyrkkeilyä puoliin ja toisin. Molemmat Campbell ja Vierellä niin ottelivat kauniisti ja tehokkaasti. Hienoa nyrkkeilyviihdettä parhaimmillaan. Kyllä. Siennää katsoa sitten, mitä tämä kohina alkaa kasvaa täällä, kun tulee erä ja ottelu loppuu. No niin.
Kongi on kumahtanut. Kongi on kumahtanut. Näin tämä kahdeksaneräinen ottelu on päättynyt. Voidaan jo tässä vaiheessa sanoa selvään pistevoittoon. Ja voittajana on Jyrki Susimies vierellä. Näin hän kaunistaa. Hän on nyt 14 ammattilaisottelua takanaan. Ja erittäin komeaa sarjaa luettavana, nimittäin se on nyt hänen 12 voittonsa. Joo. Tässä hidastuksessa niin me nähdään ihan selkeästi, että Jyrki Vierelällä on vaan tämmöinen passiivinen pysäkkipaikka, ja hän odottaa vaan, että tuota Campbell tulee, että hän pääsisi torppaamaan, lyömään vastaan, ja hallitsee ottelua oman mielensä mukaisesti. Hän niin kuin vei tätä ottelua eteenpäin koko ajan alusta asti, että hänellä oli niin kuin heti ote, ja sen jälkeen niin kuin kaikissa tilanteissa hän oli se, joka vei ottelua eteenpäin ja hallitsi. Ja ottelu on itsotrum, eli ratkaisematon. Mitä? Mitä? Ratkaisematon. Ei. Uskomatonta. Kyllä meni niin selvästi tämä asia. Nyt täytyy katsoa, että onkohan minulla nämä silmälasit nyt huonot. Mulla on lasit kyllä. Kyllä täytyy sanoa, että kahdeksan erää meni vierellälle. Jos joku saa tästä ratkaisemattoman, niin nyt on jossain. Mielenkiintoista nähdä. Toni Halme, nyrkkeilyt 10 kuukautta. Tomi Sjöberg, ottelun promotori, tuo viehättävän naisen kanssa mestaruusvyön. Hän näyttää sen koko yleisölle, ja samalla tämä tyttö näyttää viehättävää kroppaansa, joka on täällä tänä iltana ottanut aplodeja vastaan, kun hän on näyttänyt erä numeroita. Tässä hän näyttää reliefiä, jossa on nyrkkeilyhanska, musta nyrkkeilyhanska, joka symbolisoi ottelun kovuutta ja merkittävyyttä. Ja tässä todella titaanit kohtaavat toisensa. Jukka Järvestä puhutaan, että hänellä on hyvä tekniikka, mutta jos häneltä jotain heikkoista halutaan etsiä, siis tästä Jukka Järvisestä, niin moni on sanonut, että hän on liian herrasmiesmäinen tuolla kehissä. Toisaalta tätä miestä, Toni Halmetta, ei voi syyttää herrasmiesmäisyydestä kehässä. Onko se ratkaisu sitten tänään siinä vai ei, sen me sitten näemme. Oho, Bodari veti oikein linjan. Hän näyttää, että täältä pesee. Ja heti kansainvälisesti rytmikästä musiikkia taustalle. Ja näin ollaan valmistautumassa viime sekunnit tähän tämän illan pääotteluun, joka alkaa hetken kuluttua. Katsopas. Siinä katsotaan, katsekontakti on todella murhaava siinä. Tapahtuisi kaksi kuolemaa, jos katseet voisivat murhata. Näin. Ja Esa Lehtosaari kehätuomarina maltillisesti. Hänellä on töitä, mutta maltillisesti ja tyylikkäästi. Ja hyvät katsojat, tämä on 10 erä ottelu, mutta kestääkö se niin kauan? Ja siinä kyllä lähti Toni Halme täysillä liikenteeseen. Joo. Siinä tuli kuin ammattilaispainija konsanaan. Kemppuun. Joo, se on ihan kansainvälistä showta kato. Ja Halme tietää, että joo, hän yrittää ratkaisua todellakin ensimmäisessä erässä. Jos tuo moukari osuu, niin mene sitten tietää. Siinä kyllä ammattilaispainija parhaan. Tässä, tämähän ei ole painija, vaan tämä on ammattinyrkkeilijä. Kansa muu on. Oi. Mitäs sinä sanoisit Järviselle tässä tilanteessa? Hänen pitäisi yrittää tanssia kyllä pois. Taitavasti. Järvisen pitäisi ottaa maltillisesti vaan ja lyödä vastaan, kun se toinen tulee. Ja jos hän pääsee lyömään siihen vastaan kontraan, niin se on loppuun siltä. Kyllä siinä otti heti vartaloon, otti palleeseen tuo Halmeen lyönti. Ja kyllä tässä näköjään isot miehet satsaavat tähän ensimmäiseen erään. Todellakin kaikki yleisöön mylvii täällä näin. Kyllä tuossa. Jukka, kansa on Jukan puolella. Toni Halme on tässä epäsankari tässä ottelussa. Jukka on niin kuin se, joka kansan mielessä on enemmän nyrkkeilijä, ja siinä kansa on se aivan pitää oikeassa paikkansa, mutta Suumies Halmi on tämän yleisön tänne hankkinut. Joo, se pitää paikkansa myöskin, että hänellä on kansainvälistä
ymmärrystä ja tietotaitoa, kuinka vedetään ihmisiä ja kuinka saadaan puffia aikaiseksi. Siinä oli ollaan kova sanasia ja täysin ylivoimaisia ja kerrotaan missä erässä kyrmetään vastustajaa. Meinasin juuri sanoa, että siinä oli vähän semmoista alimaista katsetta jo näissä. Oho. Siinä otti kaksi kertaa. No niin. Toni otti kaksi koppia. Järvisen pitäisi vähän rauhallisesti, maltillisesti. Maltillisesti vaan. Kyllä se on vahva toi Toni Halko. Kyllä se on näki vahva juttu. Hänessä on jotain tämmöistä Josh Womania. Joo, joo. Hän kutsuu vaan Järvistä, että tule päälle. Joo. Tule poika päälle. Tule poika uimaan. Noi ja nyt tuijotetaan ja katsellaan. Iso, vaan oikein puski. Tämä moukari, mikä tuli tuossa tuomarin jälkeen, kyllä sekin tuntuu. Kyllä on jännä, että... Noin, se pitäisi kuinka... Järvisen nyrkkeellä vaan ihan maltillisesti. Ja. Kuinka paljon... Rauhallisesti. Niin, Purtsi, kuinka paljon tässä nyt ratkaistaan se, että Jukka Järvinen on herrasmies kehässä, mutta Halme on pappaja. Joo, mutta se nähdään pari kerran kuluttua, että Järvinen malttaa mieleensä, hän voittaa ehdottomasti tämän ottelun. Jos hän malttaa mielensä ja nyrkkeilee, koska Toni Halme ei ole nyrkkeilijä, vaan väkivahva ammattipaini. Ja siinä on valtava ero. Hän yrittää koko ajan torppaa kovia. Hän sai kaksi sisään jo. No nyt kansainväliseen tyyliin katoi, niin painia menee päälle, vaikka ottelu on loppu. Kansa vuoaa. Show pyörii. Kyllä se on niin, että... Tässä on tämä alun hidastus. Joo, tämä on oikein upea alku. Joo. Meillä Ari Viskarin kanssa meidän putoo kyllä luurit korvilta, koska tämä alku oli kyllä aivan käsittämätön. Siinä kävi päätuomari pyytämässä, että täällä on... Ammattiyrkelyn sihteeri Augustin kävi siinä huutamassa äänentoistolle, että mainoksia ei pidä laskea ulos, mutta toki ne kuuluvat tähän ammattiyrkelyn ilmapiiriin ja näin ollen ensimmäisen toisen erän väliaikahan on pilli on soinut, se on käytetty ja toiseen erään lähdetään. Katsotaan, kuinka Toni Halme nyt lähtee tähän toiseen erään. Samalla vauhdilla. No ei ihan. Ja toinen erä vähän siis käynnistynyt, hyvät katsojat. Ensimmäinen erä oli aika pyöreä. Siinä oli vähän iskuja, kovaa yritystä. Ja nyt miehet yrittävät jälleen noita moukariosumiaan. Purtsihan sanoi jo tässä, että jos Järvinen valttaa nyrkkeellä, niin hän voittaa tämän ottelun. Halme puolestaan yrittää murjoa vahvoilla moukareillaan palleista ilmaa pois. Ja saman tien... nukkumattia paikalla. Oho, siinä oli kyllä... Oi. Järvinen vastasi nyt samalla mitalla. Hän otti kanssa nämä ammattipahdolla. No nyt siellä vähän alkaa tulemaan Klyyvarista verta jo ja alkaa tulemaan vähän niin kuin tämmöisiä ulkoisia merkkejä, että tässä isot miehet lyövät toisiaan suhteellisen kovaa. Kyllä siinä on. Tässä on paljon pelissä molemmilla ja kyllä Halmekin totesi ennen ottelua, että tämä on hänen tärkein ottelunsa niin tähän mennessä. Panoksena siis tuo mestaruusvyö ja kuinka paljon tuo haittaa tuo nenästä tuleva veri? Ei se haittaa paljon ollenkaan. Se on vaan semmoinen kiusaava tekijä, kun se vähän maalaa ja värjää kasvojaan, niin ei se mitään haittaa. Eli silmäkulmavammat ovat paljon pahempia. On. Niin. On se kumma juttu, Purtsi, kun isot miehet sytyttävät. Oho. Jos Järvinen jaksaa 3-4-5 erää nyrkkeillä, niin ei ole mitään. Ei todennäköisesti kunto kestä Halmeella. No, ei, mutta kyllä täytyy jo nyt sanoa, että... Nyt oli ensimmäinen... Hän liukastui. Lattiassa käytiin. Hän liukastui kyllä. Hän liukastui ja siinä Järvinen löi vähän niin kuin takaraivossa sitten vaihtia. Kyllä. Mutta täytyy nyt sanoa, että Halme on kyllä parempi, mitä hän oli keväällä. Niin varmaan. Mä en ole nähnyt Halmetta siellä kevään ottelussa ollenkaan, kun on ollut mukana, mutta... Järvinen ottaa minusta nyt järkevällä tavalla. Hyvin järkevä. Alta pois ja vastaan. Joo. Alta pois ja vastaan.
Kato, yrittää puskea. Joo. Painia, yrittää painia. Joo. Se on niinku hänen lajinsa. Kyllä siinä on jo nyt. Ollaan hyvät katsojat toissa erässä, mutta vauhti on jo nyt joo, pois. Niin vauhti on hiipunut, kato siinä on. Nyrkkeily on mikään lastenleikki, vaan se on aika kova laji. Ja nyt tässäkin niin hän tulee kohta päälle aivan salavan nopeasti ja käyttää tämmöisiä kikkoja. Kyllä. Mutta hyvin Järvinen passaa. Järvinen saa erittäin hyvin. Hyvät osumat nyt. Tämmöiset päälle kehotukset ja kutsut, niin ne on kuullut tähän. Se on ihan selvää, mutta tämän tyyppiseen otteluun, jos sinut on showta. Mutta onko sinut yllättänyt jo tässä vaiheessa? Ai, ai, ai. Aivan selvästi puskee. Joo. Siis täytyy sanoa, että Halme ottaa sellaisen tappelijan otteen nyt tässä näin. No niin, siellä jo kehätuomaria kehoitetaan ottamaan kovempia otteita, kun mennään selkeästi puskulinjalle ja lyödään selkeään ja takaraivoon. No. Siellä annetaan antamaan todennäköisesti jo tuota. Joo. No, tilanne meni ohi ja se rauhoittui. Nyt on kolmas erä tulossa ja tyttö kerää taas suurimmat suosiot ja uploadit. Hän on lähes alasti, niin kuin näette. Kaikki kuuluu kansainväliseen showhun ja tämä ammattilaisiltahan on showta parhaimmillaan. Näin se on. Avustajat kehästä ja hyvät katsojat, kolmas erä alkamassa raskaan sarjan Suomen mestaruustitteliottelussa vastaan Toni Halme ja Jyrki Järvinen. Voittaako Jukka Järvinen. No niin. Käpylän pyöveli vai tuleeko tämä Toni Viikinki Halme? No, Halme ottaa jälleen repi, tämän. Repi ja painii. Kyllä. Siinä on muuten. Joo, nythän uhmailee jo kehätuomari Lehto saa tähän antaa varoituksen. Tässä kyllä vaaditaan nyt erittäin kovasti. Toni Halme saa varoituksen, joka on aivan oikein, koska se on. Hän toimii juuri sillä tavalla, kun kehässä ei pitäisi toimia. Mitä tässä voisi tehdä, jos tuota näitä puskemista jatkuu, niin keskeyttääkö tuomari ottelua? Onko hänellä kanttia siinä? Tuomarilla on mahdollisuus tehdä se päätös ja lopettaa ottelu siihen, mutta tuskin nyt tässä vaiheessa, kun tässähän on tässä ottelussa kuitenkin tämmöinen pieni show-maku. Mutta toti siitä totta, tässä kaksi miestä kamppailee paremmuudesta siitä, kuka on Suomen mestari raskaassa sarjassa ammattinyrkkeilyssä. Kyllä. Ja tämä kansainvälinen Toni Halme tulee päälle ja Järvinen sai nyt pari osumaa kyllä. Järvinen sai aika hyvin osumaa. Ja hän puski nenään. Joo. Kyllä tässä on. Hän on niin kuin amatööri. Hän on täysin mokkerimainen nyrkkeilijänä Toni Halme. Hän on pää auki itsellä ja hän saa toisen varoituksen. Mitä säännöt sanovat? Että sillä on pää auki nyt niin, mitä säännöt sanovat näistä varoituksista? Säännöt sanoo sitä, että kolme varoitusta niin hän diskataan. Hän ajetaan kehän nurkkaukseen ja ottelu loppuu siihen. Hyvä. Niinhän pitää siis varoa nyt toistavatta. Kolmannessa erässä ollaan. Saa nähdä, kenelle tulee noutaja. Nyt alta pois vaan. Joo. Nyt Järvinen alta pois ja suoria. Kyllä. Ja perussuoria. Noin, perussuoria vastaavaa. Joo, pitää paikkansa purtsi, mutta huomasitko, kun tuo Halme nyt äsken varoi puskemista? Joo. Aivan selvästi. No se on ottanut onkeen. Joo. No nyt tuli nyt hyvä, tuli hyvä pysy, mutta ei ole, Järvisen lyönneissä ei ole tehoa. Oho. Täytyy sanoa, että yleisö on kyllä nyt täällä Järvisen ottanut puolella. Järvisen kannalle. Joo. Ja Toni. Niin. Oi, nyt on hyvä. Hyvä oli, mutta se tuli blokkiin joka tapauksessa. Blokkia. Ja tehottomasti. Siinä Järvisen iskuissa ei ole voimaa, siis terävyyttä. Hän raskaaksi sarjan nyrkkeilijäksi, niin heikko lyöjä. Kato nyt. Kyllä, kyllä joo. Suoraan leukaan, kato niin.
Ai ai, taas. Pääs puskee vaan. Oho. Joo. Näin siinä kävi. Lehtosarja keskeyttää ottelun, koska tuo on. Tuo on epäpuhdasta. Tuo oli tämmöstä ammattipainiomaista. Halme ei jostain syystä halunnut myrkkeä. Ja Järvinen on kansan suosikki, niin kuin äänestä voitte kaikki hyvät televisiokatsojat ja kuulijat kuulla. Siellä Järvinen marssii omaa kehänsä ja Risto Veronen, hänen valmentajansa. Kansa heittää tosin kehään erilaista pientä tilpehööriä protestin merkiksi, koska he olisivat halunneet, että ottelu olisi jatkunut kenties pidempään. Näin, se on nähtävä. Mutta tässä oli aivan amatöörimäinen. Hän puski nenän auki Järvisensä, näet sen. Kyllä. Kyllä täytyy sanoa, että siinä oli Lehtosaarella kanttia tehdä tämä ratkaisu. Lehtosaarelta on hyvin ratkaiseva ja vahva, vahva tuota toimenpide ja ele, että hän meni uskas keskeyttää ottelu. Halusi turvata siinä. Se on nenä auki. Järvisellä pahasti nenä auki, mutta hänet julistetaan voittajaksi ja tuomari diskas Toni Halmeen. Ja tässä näette, hyvät naiset ja herrat, hidastuksia tässä ottelussa. Erittäin epäpuhdas illan huipentuma raskaassa sarjassa. Joo. Tästä oli nyrkkeily vähän kauempana kuin kuviteltiin alussa. Järvinen on mies, joka saa nyt tuon vyön haltuunsa. Toni Viikinki Halme nuolee omia haavojaan. Ja tässä selkeästi nyt osoittautui se, että vaikka oltaisiin kuinka ammattipainijoita spesiaalisoituneita johonkin lajiin, mutta nyrkkeily on erikoislaji ja siinä vaaditaan erikoisosaamista. Ja 10 kuukaudessa ei voi kukaan tulla nyrkkeilijäksi. Nyrkkeily on pitkä projekti. Siihen täytyy uhrata kaikki aikansa ja harjoitukset ja siinä täytyy olla myöskin lahjoja ja kykyjä, joita johonkin mittaan asti meidän Järvisessä kuitenkin on. Jos tulee voimaa, kovuutta iskuihin, niin hän voi menestyä pitkälle. Ja tässä sitten julistetaan illan mestari. Tiskaus Halmeelle kolmannessa erässä. Aika 2:50. No niin. Näin, Jyrki Järvinen, Suomen mestari. Raskassa sarjassa ammattinyrkkeilijänä 20. Kingstallin ottelussa jäähallissa. Hän ottaa vastaan aplodeita, huutoja ja samalla siinä Verosen ripa jääpussia silmäkulmaan ja nenään painelee. No siellä sitten ottelijat ehkä vähän hymyilevät toisillensa, mutta hyvin vähän. Nahka Sakke on siinä luovuttamassa mestaruusvyötä. Ei, vaan tuota hiekkasäkkiä, jonka hän on vienyt tuonne kehän nurkkaan. Ai joo, tämä. Ja mestaruusvyö kiinnitetään Järvisen lanteille. Ja Pertti Augustin, Suomen ammattinyrkkeilyliiton pääsihteeri, siinä lausui mestaruus sanat ja näin Jukka Järvisestä tuli Suomen mestari raskaassa sarjassa ja hän saa juuri tällä hetkellä vyötärölleen mestaruusvyön. Jukka Järvinen, onneksi olkoon Suomen mestaruudesta. Oliko tämä epäpuhtaampi kuin odotit sen olevan? Oli joo, se oli hankalampi, että kaveri lähti rikkomaan eikä nyrkkeilemään. Mutta mä tiesin sen ja mä nyrkkeilin sen mukaan. Mä oon ihan tyytyväinen tähän, niin oikeus voitti. Paineet ennen ottelua olivat varmasti molemmilla kovat, koska tätä oli panostettu ja mainostettu valtavasti tätä ottelua. Oliko sinulla perhosia vatsassa? No kyllä oli semmoinen viikosta 3-päiväinen ottelu. Oli vähän semmoinen kutina vatsassa, mutta sitten se lähti 2-päiväinen matsi. Ja tuli hyvä fiilis semmoinen, että saa hyvän latingin päälle, unohtui paineet ja ihan mukavasti lähti menemään. Ihan kirjoituksen mukaan. Missä vaiheessa ottelua tuntui, että sinä tämän voitat? Ekan erän lopussa mä tiesin, että
mä vien tätä, että mä teen mitä mä haluan. Jukka Järvinen, jatkosuunnitelmat? Seuraavasta matsista ei ole tietoa, mutta Euroopan mestaruus on tavoite edelleen, niin kuin mulla, kun mä lähdin tähän touhuun mukaan, ja näin on edelleen. Kiitoksia, ja mitä parasta jatkoa sinulle. Kiitos. Ja hyvät nyrkkeilyn ystävät, taistelu on tauonnut ja kohta valotkin himmenevät täällä Helsingin jäähallissa. Komea ilta sai hienon ratkaisunkin. Tosin tämä loppuottelu Suomen mestaruudesta ei ollut kaikista puhtain, mutta yleisön se kuitenkin meni. Purtsi, yhteenveto tästä illasta. Yllättävän hyvä ammattilaisilta, vaikka etukäteisodotukset oli hyvin pienet mun kohdalta. Mä ajattelin, että täällä on ainoastaan yksi nyrkkeilijä, Jyrki Vierälä, mutta Valtanen yllätti debyytillään ja kykeni osoittamaan, että hänellä on lahjoja ja taitoa ja kykyä ammattinyrkkeilijänä. Ja täällä juuri tämän pääottelun sankari kiittää mikrofonilla kannattajia, ja Halmeen kannattajat ovat aikaa sitten menneet ulos. Halli oli täynnä ja kuulin, että 2000 ihmistä on jäänyt vielä hallin ulkopuolelle. Se kertoo sitä, että ammattinyrkkeily jatkuu Suomessa ja otteluita tullaan järjestämään. Ainakin Tom Schöberi tuossa vastaan tullessa sanoi, että kaikki on mennyt hyvin. Hän veteli sikarista vaan savuja rauhallisesti ja näissä merkeissä todennäköisesti tulemme tapaamaan edelleen. Mielelläni olen kertomassa tuntojani ja näkemyksiä nyrkkeilystä edelleen, Ari, sinun kanssa, että me voidaan ihan työparina tässä niin kuin hoidella hommia eteenpäin. Kiitokset sinulle, Purtsi, ja kiitoksia teille, hyvät katsojat. Schöberin sanoin voi päättää tänään tämän lähetyksen, nimittäin 2000 katsojaa jäi näiden hallien ulkopuolelle, joten kyllä suomalaisella ammattinyrkkeellä menee tänä päivänä aika hyvin. Hyvää illan jatkoa. Hyvä.